Myin puolisen vuotta sitten pois mun rakkaan Gulf Motorhome Transitin, koska se oli liian pieni kahdelle ihmiselle. Tilalle hommasin 91-mallisen Lava Transitin jatko-ohjaamolla. Ai miksikö taas vanha Transit? Koska se on kohta museoiässä ja tätä pommin varmaa 2,5 litran dieseliä ei ole vielä pilattu sähköisellä moottorin ohjauksella. Mä päädyin tekemään uuden motorhomein Transitin lavalle, koska erillinen motorhome-kontti on suorakaiteen muotoisena selkeämpi tehdä, kalustaa, on tilavampi ja käytöltään paljon monipuolisempi kuin pakettiautosta tehty matkailuauto. Kontin voi myös siirtää myöhemmin uudemman pakun lavalle tai jättää omien jalkojensa varaan tai nostaa trailerille, jolloin se on myös matkailuvaunu. Kovat jätkät vois nostaa sen maastokuorma-auton lavalle ja lähteä vaikka maailman ympäri matkalle tai ajella vähintäänkin Etelä-Afrikkaan. Käyttötarkoituksia motorhome-kontille on useita. Ensimmäisenä 2 hengen asuminen 4 kuutiometrin varasto, jonne mahtuu kisaviikonlopun työkalut, teltta, renkaat ja varaosat. Toinen käyttötarkoitus, retkeilykäyttö 2 hengelle, tilapäisesti jopa 4 henkeä, kun tavaratilaan mahtuu 2 makuupaikkaa tai vaihtoehtoisesti pari maastopyörää ja retkeilykamuja. Kolmas käyttötarkoitus, työmaaparakki, taukotupa ilman autoa. Neljäs käyttötarkoitus, Airbnb, tilapäisasunto 2 hengelle vaikka kaivopuiston reunassa. Ja viidentenä, festari regerekka. Kuudes, off-grid meth lab. Kyllä tällä varmasti käyttöä löytyy. Layoutteja on hiottu 1,5 vuotta. 4-5 erilaista pohjaratkaisua on pohdittu läpi. Kokeilin työkaluvarastoa matalana ja korkeana, mutta matala noin metrin korkuinen vaikutti kätevimmältä, koska varastoa käytettäessä ei tarvitse erillisiä tikkaita ja kaiken lattiapinnan voi täyttää tavaroilla. Matala varasto tarvitsee kylläkin luukut molemmille puolille ja luukku toimii samalla sateen suojana. Varastosta on myös luukku asuintilaan, jolloin varastoa voi käyttää 2 hengen nukkumapaikkana tai sieltä voi ottaa tavaroita asuintilan sisäkautta. Makuutilan korkeus on noin 80-90 senttiä, jotta seinää vasten voi istuen nojata tai toisaalta kontata sekä sängyssä että varastossa. Ensimmäisissä versioissa käynti asuintilaan oli takana, mutta siirsin sen sitten oikealle sivulle, jotta autosta on lyhyt matka majoitustilaan ja ovi on pientareen puolella, jolloin se on rauhallisempi ja turvallisempi kuin takana. Toiminnot. Sisälle tulee 160x200 cm parisänky, jossa on väliverho, jos halutaan 2 erillistä makuutilaa. Suht ison osan asuntopuolesta haukkaa vessa, jossa on kompostikäymälä poistoimurilla sekä suihku. Toimiva ja tilava suihku on kuitenkin ehdoton, koska urheilupainotteisessa retkeilykäytössä urheilusuoritteen jälkeen on mukava käydä suihkussa. Ja voihan siellä kuivattaa märkiä vaatteitakin. Keittiön varustus on keittolevy ja mikro, tiskiallas ja jääkaappi. Ruokatila eli pöytä ja 2 tuolia. Nämä on korotetun lattian päällä, jotta saadaan lattian alle säilytystilaa esimerkiksi kengille ja puhdasvesisäiliölle. Suurin hankaluus tässä oli lavan pieni koko, mutta toisaalta se pakottaa käyttämään tilan tehokkaasti. Lavalla on mittaa vain 2x3,5 metriä, koska jatko-ohjaamo vie lähes metrin lavan pituudesta. 6 hengen jatko-ohjaamo on kuitenkin hyvä olla, että isompikin crew pääsee mukaan ja takapenkkiä voi käyttää myös vaatevarastona. Kontin sisäkorkeus pitää olla vähintään 195 senttiä, ettei perheen pitkät miehet hakkaa päätään kattoon. Joten kokonaiskorkeus on 205 senttiä. Ajoneuvon kokonaiskorkeudeksi tulee noin 2,8 metriä. Ohjaamon katolle tulee tuuliohjaan vähentämään ilmanvastusta ja mahdollisesti kattotelin. Mitään sulavalinjaista matkailukaunotarta tästä ei tule, mutta sitäkin käytännöllisempi. Nostojalkojen avulla kontin saa lavalta ilmaan ja auton ajettua sitten pois alta. Näin kontin voi laskea pukkien tai nurkkakivien päälle. Rakenne. Kuorikerroksen sisälle jää erillinen metallirunko. Mietin pitkään, teenkö rungon teräksestä vai alumiinista.
painoero on kuitenkin aika merkittävä, alumiini 100 kiloa ja teräs 300 kiloa. Päädyin alumiinin painon ja kokeilun halun vuoksi, ja isäni on tehnyt työuransa alumiinisten linja-autokorien parissa, joten suku velvoittaa. Kuorikerros tulee 50 millin sandwich-uretaanielementistä. Pintapellit on galvanoitu ja maalattu molemmin puolin ja elementtejä on suhteellisen kevyt käsitellä ja helppo työstää. Ulkopuoli on harmaa ja sisäpuoli valkoinen. Katon tulee sama 50 millin uretaanielementti ja saumaton 3 millin turkkipelti alumiini. Lattiaan tulee 40 millin uretaanieriste ja vesivaneri, jonka päälle asuintiloissa laminaatti. Suihkuun tulee suihkuallas, seinäthän on jo valmiiksi vedenpitävää, kunhan vaan vetää silikoonit nurkkiin ja saumoihin. Runko painaa noin 100 kiloa, elementit 300 kiloa, kattoalumiini 90 kiloa ja lattia noin 100 kiloa. Ja siihen päälle lattialaminaatit ja kalusteet, joten painon pitäisi jäädä kaikkinensa 700-800 kilon välille. Eli periaatteessa tämän voi laittaa peräkärryyn tai trailerille. Seuraavassa jaksossa hitsaillaan kontin alumiinirunkoa ja ehkä sovitellaan seinäelementtejä paikalleen. Harkitse vakavastikaanavan tilaamista.